Tää on. Onko se sama mato? Ei kai se sama ole. Mistä sietii? Kato, se oli tuolla, niin se on pitkän matkan pari päivää mennyt ja nyt se on takas myös himaa. Onko se käynyt hakemassa poikasille ruokaa? Ainakin samanlainen tyyli. Munille? Nyt se on vielä enemmän humalassa. Nyt ei edes tuuli. Täällä on vähän tällainen. Mennään nyt vanha herra. Vanha herra. Mikä siellä laulaa noin kauniilla äänellä? Onko se tässä puussa? En tiedä missä menee. Miten se meni? Ykkösellä minä olen aina ajanut. Ei oo muita vaihteita tarvittu. Mitähän töitä täällä tapahtuu? Täällä on taas jotain toimintaa oli siinä. Mennäänkö tänne Möysän suuntaan? Möysä, ei siis töysä vaan Möysä. Joo, Goldwinki oli siinä. Se on muuten kyllä semmoinen leposohva, että kävin kerran sen yhden kyydissä, niin käytiin Helsingissä. Oli kyllä niin rentoa kyytiä. Siitä pitäisi olla muuten videokin. Mä en ole ihan varma, että löytyykö mulla siitä video. Nythän täällä alkaa pikkuhiljaa niin kuin lämpötilat nousemaan. 12,5 jo. Joko se kesäkohta sieltä tulisi? Oi, kun se oli nätti. Nyt täytyy ottaa kyllä tämä kiinni ja tää pitää saada kyllä kuvattua. Kyllä oli söpöä. Moi, kattokaa nyt. Siellä on auto kuljetuksessa. On se komee. Nyt kyllä katsotaan. Kattokaa nyt, siinä on auto on kuljetuksessa. Siinä se menee. Komee. Kyllä se on, kuulkaas, tarkkaa hommaa tämä videotaiteen tekeminen. Tähän ei kovin moni kykene. Tällaiseen videotaiteeseen ei kovin moni kykene. Voi kun nyt on raikasta viinaa. Tässä voi oksentaa tänään ja ryömiä ja kulkea. Ai ai ai, sisuviinaa. Ilmoitan täten kaikille halukkaille ja ihanille ihmisille, että tänään on Pasi Radion lähetys. Mihin tää Teivaalan tanssilava on hävinnyt? Jossa on tanssittu puppi. Onkohan se taas lahtelaiseen tyyliin poltettu? Tässä oli ennen tanssilava. En kyllä ikinä koskaan käynyt. Kun en osaa tanssia. Sun pitää mennä opettelemaan tanssikurssia. Mitä me ruvetaan opettelemaan? En minä ole opettelemaan yhtään. Nyt suun soittaa. Siehän voisi mennä. Tanssikurssille. Viheraho tanssikurssille. Mitähän sellainen maksaisi? Ei tämän paljon kiinni. Tee srontti kakka. Elä rontti syö sitä heinää. Ai niin, tänne tulee jatkuvasti kommenttia, että anna rontin syödä heinää. Mä oon jotenkin kyllästynyt, mä en enää jaksa sellaisia kommentteja luoskelemaan kenkään niille. Meidän rontille ei tee hyvää heinän syöntiä. Ja jos joku nyt kommentoi tässä, että pitää antaa heinää, niin suosittelen katsomaan kaikki videot läpi ja sitten vasta tulemaan kommentteja. Ai niin, mut sit sä oot saanut jo kenkään. Jotenkin ei vaan jaksa nää ääliöt. Kun ei vittu jakseta katsoa asioita ennen kommentointia, niin se on sellaista. Kur kur. On hyvät ulkoilumahdollisuudet ja sen takia mä toinkin tänne ulkoilemaan. Kyllä. Tuntuuks nyt, että kunto kohenee? Kyllä. Ihan hengästi. Kunto kohenee. Pääsisköhän täältä pois? Tää on kyllä kiva, että Lahden kaupunki on tehnyt näitä tällaisia ulkoilureittejä tänne meille. Että me voimme ulkoilla täällä. Semmonen tapaus. Tätäkään ei ole muuten. No tossa oli liikennemerkki, mutta tuolla
toisesta suunnasta tultaessa, niin ei ollut mitään. Ei ollut minkäännäköisiä liikennemerkkejä, mikä kieltäisi ajamisen, niin silloinhan ajetaan. Parkkeerauksen oppitunti. Näin laitat auton parkkiin ja menet S-Markettiin. Alamme pikkuhiljaa saapumaan kohti kotia. Kylmä on edelleen 12 astetta vaan ja näin. Semmonen tappaus tällä kertaa. Mitä tähän on tällaista tullut? Ihanaa.